Tosiaan uudella levyllä oot itse tehnyt kaiken, niin mitkä on ne heikkoudet, mitkä oli vaikeinta sen tekemisessä? Ei ole heikko. Siis, mutta sehän on se, se heikkous ja vahvuus ja koko paskas on se, että se on meitsi. Että sehän on semmoinen, että se, että meitsi on meitsi, niin se on se idea. Mutta sitten samaan aikaan se on varmaan se juttu, mikä niinku ihastuttaa ja vihastuttaa. Kyllä. Mutta sillähän mä en voi mitään, sillä ei voi tehdä yhtään mitään, että se oma identiteetti on aika vahva ja siitä mä pidän kiinni. Että eihän se niinku zebra ja viirut ja miten se haluaa sanoa ja silta himiin. Että samalla matkallahan tässä ollaan, eri niinku luku tai eri season. Näin.